Perhana kun ne on kestäviä yksiköt. Phantom Force noihin ja sitten vedetään uusi Circle of Winter saman tien. Siihen vedät sen Lightning Boltin. Näistäkään ei tullut yhtä ainutta kuolemaa. Mihinkään yksikkö. Loistava. No enpä tuota Silent Stalkeria kyllä tarvi. Boots of the Swift Journey. Mistäkään mä ne on hankkinut oikein? No, eikä se mitään väli. Jos semmoista löytyy, niin aina vaan parempi. Matka jatkuu sitten alakertaista. Löytyy 5 Hunteria. On ei nyt mikään kovin hyvä täydennys. En hyökkää noin. Viime matsin perusteella mä häviäisin niille nyt 119 Minotaur Guardia. Ei kuulosta hyvältä tuokaa kyllä. Katsotaan minkälaisessa ryhmissä ne sitten on. Meidän ampuvat tai lähitaistelijat siihen eteen. Noin. 30 päkeissä. Jotakuinkin. Elikkä sama strategia varmasti jatkuu. Näitten summoelementtien jatkuva spämmiminen ja sitten sen jälkeen Phantom Forcen raiskaus siihen niitten vierelle. Hyvä, sieltä tulee edelleen noita Water Elementaaleja, niin pystytään käyttämään niitten Circle of Winter Tiger. Tiger. Kun nyt nää ideoit menis semmoseen ryhmään, että jaa. Ylhäältä kyllä pääsee hyökkäämään. Miksiköhän mä muuten ton Hunteri tohon eteen pistin tolle. No, ei se mitään. Ei se mitään. Hyökkää niihin päälle. Tuo Circle of Winter ei varmasti niin paljon kummin kautta damakea niihin tee. Hyökkää, hyvä on ne toivottavasti. Hyvä, saatiin kokonaan pois se armeija. Sitten tehdään Phantom Forces noihin, saadaan varmasti tuo toinen armeija kokonaan pois. Toi vaan pelottaa, että tuo 26 armeija, että se pääsee hyökkäämään noihin mun... noihin ampuvii. No. Itse asiassa tapetaan ne pois. Koska noin 16 armeija varmaan tuli ylhäällä hyökkää näihin mun Phantom Forcesin yksikköihin. Katsotaan mitä tässä tapahtuu, ainakin mun mielestä mä lasken tän tilanteen ihan oikein. Näyttää ihan hyvältä. Yksi jäljellä noita. Ah, ne tuhos mun fantomi. Perse! Hei! Hei teikäläisiä, no! Hei, no! Ne kuolee. Raiskausta. Katastrofi. Perkeleen. No, noita suuremmalle vielä yksiköt vielä löytyy, niin ne hoitaa kyllä tämän meille kotiin. Noi pois. Noi pois. Ja lopulta sitten noin kolme ryhmä pois. Noin. Ihan ok, ei se mitään vaikka pikkuiset vahingot tulikin. Vieläkin muuten saan expautettua. Ui, mikä se on armeija? 150. No mennään vaan. Mennään vaan, ja samassa päkissä, niin pitäisi olla suht helppo tappelu. Voidaan vaikka meillä olla trendillä sitten blokkimaan, jos muuten ei näytä hyvältä. Noin. Tehän vieläkin se saa elementaali vaan. Vaikka manaa kuluukin pikkusen. Noin. Joo, niillä on niin hitaat vuorot, että ei niillä kyllä yhtään mitään sanaa tässä tappelussa. Ja saada harvennettua vielä vähän, niin mä menen blokkimaan olla trendillä niitten liikkuvuuden pois. Itse asiassa mennään tällä lähemmäs ja vedetään tuo Phantom Forces, niin ei sitä perkele. Väärä taika. No nyt hyökkää niihin kuin ei hyökännyt. No. Nyt et kyllä hyökkää enää. Me pois. Siis oot hyökännä. Tuo meidän Water Elementaali tappaa kaikki aivan saman tien. Noin.
Ja matka jatkuu seuraaviin. Kumpi on pahempi? Noi vai noi? Hihi. Hyvä valinta. Luulen, että noissa sakapasmisterissä on helpompia. Mutta olettaa saattaa. Jos päästään lähelle vaan, niin se olisi hyvä. Katsotaan, mitä se tapahtuu. Pääsen hyökkää kahteen kertaan. Ai. Ai. Jopa yksi Samperin unikori läks pois. No! Ei näin saa tehdä. No nyt päästään lähemmäs ihollekin. Pääs vielä lähemmäs. Muutamia teikäläisiäkin pois sieltä. Au. Noin se hyökkää lähimpää yksiköihin. Retaliation on tuolta pois, joten vedetään Phantom Force noihin Water Elementaaleja. Saa vetää toisen Circle of Winterin. Koska niillä palaa tuli päässä, niin niihin on jää ja kaikenlaiset vesitaijat, niin totta kai tehokkaampia kuin normaalisti. Enkä tajunnut äsken muuten hyökätä noihin yksiköihin tuolla ylhäällä. Luulin, että ne kuoli täysin, mutta eipä kuollutkaan, joten nyt ne kuoli. Ha! Tuosta saadaan lisää attakkia. Ja sitten tulee tommoset yksiköt vastaan. Voi perse! Ne ampuu kovilla, nää tyypit. Ja niitä vastaa kun iskee läheltä, niin saatit itse vahinkoa. Aika tiukaksi menee kyllä. Varmaan meidän kaikki ampumat tässä. Mennään ihan ihollekin. Niin sanottu pakollinen uhraus näitä vastaan. Summon Elementals. Oho, se hyökkää unicorneen. No ai ai ai. Kokonaan unicornit pois mun armiasta. Shit, motherfucker. Huonompi juttu. Noin. Ja nekin kokonaan pois. Nyt ei näytä hyvältä. Ei yhtään hyvältä. Tiukkaa tekee, että tää kenttä voitetaan. Vetää fantomi noin. Saadaan käytettyä Circle of Winters, ei mitään muuta. Siellä saa ottaa iskut vastaan kyllä. Varmaan keskittää hyökkäyksiä noihin fantomeihin nyt. Toivottavasti. Uutta fantomia vaan putkee. Sulla kai vissii taiko enää on. Ei. No, mutta tuolla toisella löytyy. Hahaa. Jep. Koittaa fantomit saada poikke. Lähemmäs sitten tuo Agent-tentti saa varmaan hoitaa viimeisen iskun tuos. Vai kuinka? Hyvä. Voi vittu, mikä armeija mulla. 6 Ancient Trenttiä, ei oikeastaan mitään muuta. Huhhuh. Tästä tulee mielenkiintoista vielä. No niin. Yksi ainut Master Hunter siellä. No niin. Hikihän tässä tulee. Ja tollasia vielä tuli sinne summoneltu. No niin. Voi eleme. No, eiköhän ne hoida asiansa nekin. Mä ensitreet vaan maastoutuu sinne ja mie käytän samalla tuota Phantom Forcesia. Noin. Yksi kokonaan yksikköryhmä pois. Olet loppu ja saa päästä missään nimen meidän ampuvien tai trenttien kimppu. Oho, kaikki jääks pois. Ja näin. Itse asiassa ei tehdä mitään taikaa. Jos manakin loppuu kohti, niin se olisi viimeinen niitti. Noin. Siinä saadaan vähän täydennystä mun armeija. Ei kumminkaan kovinkaan paljon, mutta edes vähän. Oh yeah.
Niin elementaaleja noin hemmetin paljon. Pakkohan siinä on mennä, ei ole mitään muuta reittiä. Ja näillä on semmonen samperi hyvä toi liikkumisnopeus. Oi. Siihen vaan. Every blow counts. Nää pääsee hyökkäämme nyt. Ai. Niihin ei teho toi. Ei tietenkään teho. Mana feedia. Jaa. Mieluummin saa summon elementaali, koska noi tappaa varmasti pois summon Phantom Forest. Noin. No. Kyllä ne pääsee iholle kiinni nää paskiaset kyllä.